Luottoa elämään euroloan.fi. Moi, olen Petra Euroloanilta ja näytän tässä, miten nostat rahaa omalta luottotililtäsi. Kirjaudutaan palveluun ja päästään My Euroloaniin. Tässä näkymässä näet oman luottorajasi, paljonko sinulla on käytettävissä sekä avoimen saldosi, mikäli sinulla on maksettavaa takaisin. Näiden alle voit syöttää sen summan, minkä haluat nostaa juuri tällä hetkellä. Laitetaan tähän vaikka 500 € ja painetaan Tee nosto. Pääset noston yhteenvetoon, josta voit vielä tarkistaa, että kaikki tiedot ovat oikein. Tähän voit syöttää myös kampanjakoodin, mikäli sinulla sellainen on. Valitse tässä heti nosto, jos haluat, että rahat siirtyvät tilillesi heti, eikä parin pankkipäivän jälkeen. Hyväksytään tämä ja saat vielä tekstiviestin heti kun rahat ovat siirtyneet. Voit vielä halutessasi tarkistaa noston tiedot tilitapahtumista. Täällä näkyy olevan kaikki ok ja vieressä on myös nähtävänä tuo nostovara, eli kuinka paljon luottoa on vielä käytettävissä tai paljonko saldoa on avoinna. Tämä on tällä selvä. Palataan. Moido!